aamun valo ikkunassa. Kevät kärpänen tekee kuolemaa lasien välissä. Teen sille savukepaperista valkoisen arkun. Keinuttelen toista jalkaani astraalipyörteiden tahdissa. Se helpottaa hieman jaksamisongelmaa. On aika syödä aamiaista. Tomaatti, jota leikkaan, muistuttaa persoonallisuuttani. Ainakin se on yhtä kypsä. Syötyäni teen antijoogaharjoituksen. Laitan TV:n, radion ja muut laitteet yhtä aikaa päälle. Ja yritän ajatella mahdollisimman monta ajatusta minuutin sisällä.